Mä en enää voi käsittää ihan suoraan sanottuna, että mitä tää pelleily on. Siis ihan oikeesti, hyvät ihmiset, että nyt on tää korona ollut tässä. Ja siis aivan järisyttävät vaikutukset koko yhteiskunnalle, niin terveydessä kuin taloudessa. Ja mä en nyt edes ala puhumaan näistä maskihankinnoista, mutta mä alan puhumaan nyt yritysten puolesta, koska nyt alkaa olemaan niitä hetkiä, kun rupeaa menee niin kuin viimeisen päälle hermo. Tilanne on nyt se, että hallitus on kieltänyt ravintolayrittäjiltä niiden liiketoiminnan, eli toisin sanoen elinkeinon, ja käytännössä hyvin monelta muulta alalta. Mitä se tarkoittaa? Todella monessa perheessä lapset ei saa ruokaa, asuntolainat menee alta, autot menee alta, kesämökit menee alta, ja jopa ruuat menee alta. Ollaan tilanteessa, jossa ei ole enää mitään. Ja mitä perustuslakivaliokunta silloin sanoi, kun nämä rajoitukset astui voimaan? Nämä pitää korvata näille yrittäjille. Nämä pitää korvata. No mitä on saatu aikaan? On saatu aikaan Business Finlandille ja Finferalle niin kaiken näköisiä kivoja, hassunhauskoja lainapaketteja. Sillä, että kuulkaa yrittäjät, haistakaa vittu ja hakekaa lainaa. Ei osata kyllä kertoa, että kauan tää kestää ja kauan tää vaikuttaa teidän liiketoimintaan, mutta hei, lainaa on saatavilla. Ja no eikä siinä vielä kaikki. Sitten kun sä meet tämmöisenä normiduunarina katsoa, että miten näitä päätöksiä, niin miten näitä oikein nyt sit saakaan, niin siellä on semmoinen 700 sivua kuule kehityssuunnitelmia, että kehitä kuule sun nyt toi niin moottoripyörähuoltofirmastas nyt kuule ihan uusi netissä mansikkaliköriä myyvä yritys tyyliin. Se on niinku tämmöstä. No mikä on ratkaisu sitten? Palkata kalliita konsultteja. Ei ihmisillä ole tämmöstä valmiutta. Ei tietenkään ole. No mikä tässä on sen kaiken jutun ideana? No totta kai rikastuttaa näitä konsultteja ja sitten ihmisiä, joilla on kytköksiä sinne, niin ne tietää, että miten näitä hassuhauskoja hakemuksia täytetään. No jos me nyt ajatellaan, niin onko Marjatta, joka nyt omistaa kahvilan vaikka Tampereella, niin onko Marjatta saanut nyt tukirahaa sitten? Ei ole saanut. Onko Timo, joka omistaa sanotaan jonkun tapahtumatoimiston, työllistää pari henkilöä siinä, niin onko hän saanut niitä? No ei ole saanut. Mutta arvakkaa, ketkä on. Kaiken näköiset tyypit, jotka ei näitä tarvi. Esimerkiksi se huono äiti somefirma. Siis aivan käsittämätöntä sekoilua. Siis 100 000 euroa siihen, että sä pyörität jotain blogia ja haluaa oikeesti, että pitääks munkin hakea kohta mun YouTube-kanavalle niinku tukia. Et siis tää menee ihan pelleilyksi. Täällä on niinku yrityksiä, ihmisiä, perheitä, jotka ihan oikeesti tarvii sitä rahaa. Ja niiden koko elämä viedään alta. Ja mitä tekee hallitus? No ei yhtään mitään, kun kavereille vaan lisää ja lisää. Kai kohta taas erotetaan joku virkamies, kun ministerit ei halua ottaa kantaa ja poliittista vastuuta tästä tilanteesta. Ja mä yleensä näin hermona on, mutta ihan oikeesti jos ajatellaan, niin tässä on todella monen ihmisen elämä kyseessä. Ja se voi olla tosi vaikea ymmärtää, mutta miettikää niitä yrittäjiä, jotka tällä hetkellä niinku kamppailee oikeastaan, voisi sanoa, että koko elämänsä kanssa, että ei ole niin enää mitään. Niin kuka näitä ihmisiä auttaa? On ollut ehdotettu hyviä keinoja, suoria tukia, alvipalautukset, työmaksujen palautukset. Ei kelpaa. Täytä hakemus, allekirjoita laina, 40% provisio ja 100% korkoa päälle. Tämä on niin kuin reaktio yrittäjille. Ihan suoraan sanottuna. Pitäisi varmaan olla niin poliittisesti korrekti ja sanoa oikein hienolla tapaa, että miten nämä asiat vois mennä ja ne kuuluis mennä. Mutta kun se ei vaan ole tässä maailmassa niin, että kun hallitus tekee jotain päätöksiä, eli toisin sanoen kieltää ihmisiltä liiketoiminnan, niin silloin olisi syytä myös korvata siitä niille yrittäjille jotain. Et mä voin sanoa, että tässä koronassa on myös se huono puoli, että kun ihmiset jossain kohtaa valitettavasti kyllästyy näihin, kun minkä takia heiltä viedään elinkeino alta, niin sitten jossain kohtaa ruvetaan miettimään, että mitäs nyt pitäisi tehdä. Niin olisi aika syytä meinaa hallituksenkin pitää ihmisten sekä taloudesta että sitä kautta myös terveydestä huolta, että huolehtii niistä ihmisistä, jotka on nyt tämän koronan takia koko niiden elämä on menossa alta. Mutta tämä yllättävä, niin kuin todella vähän näen, että yhtään päättäjä edes kiinnostaa sitä pätkääkään tällä hetkellä. Hallitus, oikeasti, ottakaa koppia tästä. Nyt on tehtävä nopeita toimenpiteitä, jotta voidaan pelastaa niitä yrityksiä, jotka tällä hetkellä on korvia myöten kusessa. Ja tämä on aivan käsittämätöntä, että kaiken näköiset hilavitkuttimet ja vilahitkuttimet saa 100 000 euroja. Henkilötunnusten uudistamiseen ollaan käyttämässä kohta 1 000 000 000 euroa. Maahanmuuttajiin lyödään rahaa 100 000 000 000 euroja, mutta ei suomalaisen yrittäjän Timo Pekan raksafirmalle tai Marjatan kahvilalle ei euroakaan ole tulossa. Tilanne on vaan valitettavasti tämä. Ja näin. Ja tosiaan niin mulla ei ole tässä mitään omaa lehmää ojassa, että olen kiitollinen siitä, että edelleen saa rakennusalalla tehdä töitä toistaiseksi, mutta näen ja olen kuullut monia hyvin surullisia tarinoita, seuraan aktiivisesti yrittäjien mielipiteitä ja kommentteja. Ja jos oikeastaan niin kuin tiivistää paperille, tämmöiselle kuvainnolliselle paperille yrittäjien mielipiteen tällä hetkellä hallituksen päätöksistä, niin
aika tota noin, niin negatiivinen on se arvio. Mä sanon vielä yhden nopean jutun, että kun oli puhe tästä yksinyrittäjille tarkoitetusta 2000 euron tuesta, joka jaetaan ELY-keskusten kautta, niin meille tuli tuossa viime viikolla Sastamalan kaupungilta niin kirje sähköposti, että se aukeaa nyt tällä viikolla se haku. Tällä viikolla 2000 euron tuki. Siis ihan oikeasti. Tajuatteko te yhtään virkamiehet ja hallituksen päättäjät, että minkälaista rahasta puhutaan yrityksellä 2000 eurosta? Se on aika pieni raha. Ja sillä ei kauhean kauan makseta yrityksen kiinteitä kuluja. Ja jos te aukasette sen vielä, sanotaan nyt, että kuukauden liian myöhässä, niin saisitte hävetä. Et miettikää ihan oikeasti, missä tilanteessa ihmiset on. Tämä on nyt ihan suora viesti päättäjille. Tehkää jotain, lopettakaa se virkamiesten jatkuva syyttäminen kaikesta. Ottakaa itse vastuuta asioista ja ruvekkaa hoitamaan sitä tehtävää, mihin teidät on äänestetty. Eli edustamaan kansaa ja huolehtimaan Suomen ja suomalaisten asioista. Ei mulla muuta. Moi!